oikein Serpo takaa viistu tiukka. Katsotaan. Vasen hidas tiukka aukee. Ja kiraa pitkäks Serpoks takaviisto. Kiraa vähän. Ja pidä. Heti oikein tosi hidas tiukka suppuun. Katsotaan. Vähän lyhyt oikein nopee tiukka. Jarru kolme. Vasen Serpo takaviisto tiukka. Kiraa kiraa liukas. Heti pitkä oikein Serpo tiukka aukee. Kuus. Nyppy sidon vähän. Kahdeksan. Oikein vasen tosi hidas tiukka aukee. Viis. Vasen Serpo takaviisto liukas. Aukee vähän. 130. Nyppy sidon vähän. 100. Lyhyt vasen Serpo takaviisto tiukka. Heti oikein Serpo takaviisto tiukka. Pidä. Vasen tosi hidas. 180. Vasen Serpo takaviisto. 7. Maali. Huoli, ainakin Jari.